pitää kääntää ihan vittu toi. Meikäpä vittu muuten nykäsee nettiin niin irti vittu. Venää. No vedänkö mä nyt jo tyyliin nettipiuha? No. Joo. Noniin, hello guys. Kohta muuten lennetään, ottakaa kuvia. Joo. Ei, sulla jää rullat. Se lähti lentää ja... Mitä nyt tapahtuu? Keulittaa täällä. Miksi et sä ajanut pitemmälle? Miksi sä keulit sillä autolla? Me mennään kohta läpi. Okei, nyt Bugatti. Me sä tulet takas. Mitä Me kävi? lakattiin tuohon vitun seinään. Uudest. Kunnolla sitä gaspedaalia tässä irti se Me penaali. jätti keulimaan tänne baseen. Noniin. Siis mitä? Ai, onnistuiko Joo, me tämä keulittiin On. koko matka. Oliko hyvä ajoitus? No me jättiin Ei, tuon tolppan sä menit hitaasti. Aja kunnolla. Pistä kunnolla sitä hanaa. Ai vähän myöhemmin, alkaa. Noniin. No niin. Mitä? Okei. Hello. Nyt olemme. Äkkiä tuu takaisin, Lauri. Takas. Joo, Pleasantin keskustassa tässä. Hello. Hei, puustu mut ylipataksi. Joo. Oi vittu. Hei, täällä vihu! Paloautolla. Fucking assholes, my base! Joku ampuu meitä aakkalla. Mammo vihu. Fuck you! User in your channel. Okei, meikä kaatu. User entered Meikä your peli channel. kaatu. Ei tää toimi. Mitä tapahtuu? Vittu tää on tämmönen ebinbasen niin. Mitä vit... Mä pistän kiinni kate, jolo. Ei jumalauta. Ja just flamesit jeboa. Juha kuoli, räjähti autolla. Kuulu tänne asti.